Moi Timo. Moi. Mitäs kuuluu? Hyvä kuuluu. Huomenna peli, niin aina hyvä päivä tää peli valmistava ja sit pelipäivä vielä parempi. Mitäs tämän päivän treenit piti sisällään? No perusjuttu, niin kuin ennen joka peli käydään vastustaa pelaamista läpi, omaa pelaamista läpi ja semmoinen aika lyhkäinen kevyt treeni, saadaan vähän toistoisiin ja ollaan sitten valmiimpia huomiseen. Huomenna tosiaan päästään pitkästä aikaa kotistadionille kolmen vähän vaikeamman vieraspelin jälkeen. Mikä fiilis siitä? No tietenkin pelit on ollut nyt vaikeita nämä viimeiset kolme vierais, mutta todella jees palata nyt tänne meidän kotistadionille. Mä uskon, että me ollaan vahva joukkue, kun me pelataan täällä Turussa ja uskon, että ollaan huomennakin vahvoja ja todella odotan huomista peliä. Tänne tulisi porukkaa kattoa kannustaa ja toivottavasti saataisiin myös juhlat tänne aikaiseksi. Uskon, että sekin onnistuu kyllä tänne pelin jälkeen. Voitojuhlat, niin odotan huomista peliä. Kuinka paljon sä itse saat henkilökohtaisesti boostia siitä, että katsomossa on iso tuki takana? Todella paljon. Totta kai se on ihan eri pelata vieraissa jossain kauempana kuin pelaa täällä. Et kyllä se niinku fudis on aika mentaalinen laji, että kaikki tollaiset asiat ne vaikuttaa tosi paljon suorituskykyyn ja mä koen, että mulki se on iso osa mun pelaamista. No huomenna vastaan saapuu Haka. Mitä joukkueen kesken on puhuttu heidän kohtaamisesta? No ei mitään sen kummemmin, että nyt niin kuin me pelataan nyt kotona. Me käytiin totta kai niiden pelaamista läpi, mutta me pelataan nyt kotona, me keskitytään nyt niin kuin kaikista niitä itteemme, että ei sen kummempi. No Hakassa on muutamia tuttuja kasvoja interläisille ja sullekin siellä on parit tutut Masto ja Lindi siellä tällä kaudella heidän riveissään. Mikäs fiilis pelata heitä vastaan? Kyllä se on jees pelata aina tuttuja vastaan ja viime vuonna vielä pelattiin täällä samassa joukkueessa. Ja hauska nähdä äijiä. Kiva, että he pääsee nyt käymään täällä Turussa huomenna. Kyllä. No kerro vielä viimeiseksi, mitä kotistadionilla pitää nähdä, että huomenna Haka kaatuu? Kaikkien pitää ensinnäkin antaa kaikkeensa huomenna. Ja huomenna on ihan turha selitellä yhtään missään vaiheessa peliä. Ihan sama mikä tilanne on sillä hetkellä päällä, niin joka ikisen pelaa pitää keskittyä siihen omaan suorittamiseen. Mikään ei saa nyt häiritä sitä laatua. Mielestäni se on kärsinyt nyt näissä viime peleissä aika paljon. Mä oon sitä mieltä, että huomenna mikä tahansa tilanne on, mikä tahansa minuutti, niin jokaisen pitää niinku keskittyä siihen laatuun, että se ei saa lähteä meiltä. Ja mä uskon, että nyt on meidän aika voittaa. Kyllä ehdottomasti. Otetaan kotijuhlat huomiselle. Kyllä, tehdään näin. Kiitos Timo. Kiitoksia.